Ekologinen septi ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. No niin, ranskalaisella oli kiire ja siitä spoileri siihen korokkeeseen. Joo, tultiin tuossa aika pitkä pätkä moottoritietä. 300 metrin jälkeen käänny vasemmalle ja käännyt seuraavasta oikealle. No makso 30 se pätkä, että tänään on mennyt 40 € tiemaksuihin, mutta täytyy sanoa, että on kyllä ollut ilo ajaakin, että smoothie hyvää moottoritietä ja et nyt ollaan täällä Châteauneuf-du-Papin ihan huudeilla ja 40 metrin jälkeen käänny vasemmalle ja käänny seuraavasta oikealle. Noin ja sitten lähdetään kurvaamaan tonne. Käänny seuraavasta oikealle. Oli 3,5-tonniselle ja kuorma-auton kuva. Me ollaan... Châteauneuf-du-Pape. Niin. Me ei mennä sinne. Me ei mennä seuraa sinne. Yli 3 kilometrin suoraan matkaa. Ja meillähän on tosiaan auton mitat navigaattorissa ja painot. Ja luotetaan siihen nyt, että se vetää meidät ihan oikeaan paikkaan, oikeita reittiä. Meillä olisi 3,8 kilometriä matkaa jäljellä. Ja mielenkiintoista nähdä, minkälainen paikka on, mutta joka tapauksessa tänne viinitarhojen keskelle. Ja taas se kyllä lämmittää mieltä ja aurinko paistaa ja parikymmentä lämmintä, niin mikäs tässä? Niin, että parikymmentä astetta lämmintä, aurinko paistaa ja ollaan täällä viinitarhojen keskellä, niin mikäs se sen mukavampaa on? Onhan täällä nyt kaunista maisemaa, tämmöistä kumpuilevaa, loivasti kumpuilevaa maisemaa. Ja et jos ei näistä nyt tykkää, niin johan nyt on kumma. Kuva vaikka eteenkin päin, niin tulee tosta. Mielenkiintoista tosiaan nähdä, minkälainen on se nyt tää paikka, mihin me mennään. Että pitäisi olla joku 1800-luvun linna ja sitten matkaparkki, France Passion matkaparkki siinä. Ja ne tuottaa niin Châteauneuf-du-Papin punaista ja valkoista viiniä, kuin sitten Côte du Rhonin myöskin viinejä, roseita. Ja, no siellähän se muuten näkyykin. Että hei. Hei, hei, hei. Mitä hel... Pappa painaa keskellä tietä. Voi terve. Ei edes. Se ei ajanut edes keskellä tietä, vaan se tuli meidän kaistaa. No, upean näköistä. Metrin jälkeen käänny vasemmalle. Tässä on se ongelma, että me ei voida vetää niin laitaa, kun tuossa on puunoksat ja kaikki, niin pitää ajaa vähän keskellä sit mekin. Niin... Hienon näköinen. No, lähtee peili kävelemään, jos ajetaan vielä tuonne laitaan, kun ei ne oikein leikannut noita reunoja. Täältä käännytään vasemmalle. Ja... Restaurant, spa ja mitä siinä oli? Okei. Okay. Tie vähän pienenee.
nyt 300 metrin jälkeen saavut kohteeseen. Tässä on hei muuten, nyt kun olen puhunut joskus ihmisille ja pitänyt viinikoulutuksia, niin näistä galee, niin tätä pyöreätä kiveä. Tämä on nimenomaan täällä Châteauneuf-du-Papin ominainen näille viinitarhoille. Sen idea on se, että se kerää päivällä auringon säteilyä ja lämpöä ja sitten se luovuttaa sitä myös yö myöhään, kun täällä on kylmät työt, niin sitten se myöskin säteilee sitä lämpöä sitten noille köynnöksille. Ja ei ollut mitään French Basson merkkiä. No, se varmaan tulee jossain kohtaa. Täytyy sanoa, että ne vois tämän tien ehkä vähän upgradea. Ehkä vähän. Mutta katsotaan. Satoa musee ja 3,5 tonnin rajoitus tossa. Okei. Okay. Missä se on sitten France Passion? En tiedä. Mennä tuohon parkkiin. Tuohon. Tuohon on parkkipaikka. Lähetään kattele. Joo. Tuolla on auto. Ja täällä on nyt sitten Domaines Museet. Mulla ei ole nyt sitten kameraa, mille ottaa kuvia. Ei, tästä vaikka täällä lauttelet. Mä luulen, että tää on jotenkin niinku semmonen niin sanottu uusvanha linna. Voi olla. Tää ei näytä miltään megavanhalta. Siinä on 19th century. Niin, 1800-luvut. Kuitenkin, ettei nyt ihan mikään brand new. Täällä on olivit. Makeen näköinen, joo. Cave du Chateau. Täällä saa maistella ja jep. Sitten ne myyvät viini. Aika makeen näköinen. Tänne on tulossa iso viiniteistingi, nää on laittaa. Joo, iso ryhmä täällä näköjään, tulee iso ryhmä. Täällä on viinejä saa ostaa ja Godronia siinä ja Roseta. Ja täällä on kaikkea. Aika hieno. Mitähän meidän viiniteistingi käy sitten? Niin. Täällä on kaiken näköistä oliviöljyä ja hunajaa ja kaikkea on mahdollista. Siinä on vähän erilaisia keittiöpyyhkeitä. Täältä tämmösiä, no tablet. Nää on servettejä. Ai jaa. No servettejä tässä. No. Viiniservetit. Niin. Olipa herkullisia Châteauneuf-du-Pape viinejä ja nyt mä kysyin uudestaan ja nyt se on tosiaan Châteauneuf-du-Pape, ei Châteauneuf-du-Pape, kun siellä ei ole sitä aksenttia ja eikä teetä perässä. No tuli sekin varmistettu, että on höpöttänyt kaikkea, mutta niinhän mä nyt lausun näitä muutenkin, miten sattuu. Mut joo, Châteauneuf-du-Pape ja tämmönen tarttuu nyt meille täksi illaksi mukaan. Château de Finesse Roches, sinne päin. And have a yes. Nice evening, I think it's... Yeah. Have a nice and busy evening. Busy awesome. Heillä alkaa täällä 120 hengen tastingi täällä. Joo, tosiaan, tuossa on tuota porukkaa tuossa odotteleekin ja näin poispäin. Ja me kävelää täällä pullo kädessä kohta autolle, mutta katsellaan tätä vähän, tätä linnaa. Sanoitko sä, että tässä on hotelli? Tässä on joo, tässä on hotelli. Tässä on tiedätkö mitä mulla tuli mieleen? No, katsotaan. Mut
täältä mennään vähän katselemaan maisemia, niin tässä on. Ja tää maaperä, tää on pidäpä tota. Niin kuin näette nyt, niin mennään tänne maaperään, niin tää ei ole pelkästään että pintakiveä, vaan spinnaletta isompaa. Ja täällä on sitten täällä tämmöistä hiekkaa, savea ja sitten tätä kiveä. Ja nää on ihan tuolta jostain ajalta nappia kivi, miten tää maaperä on muodostunut tänne. Että sitä ei ole mitenkään tätä kiveä tuotu tänne, vaan se on ihan alun perin tätä maaperää. Hihi. Joo. Hienon näköistä. Oh. Nyt päästiin tänne meidän keittiöön ja tota, eikä ole tässä muuta kuin otetaanko tosta niin valot vielä päälle. Kaikki lika näkyy. Mikä lika nyt näkyy? No ei mikään, se oli vitsi. Jaha, okei. Tota, et ymmärtänyt sarkasmia. No se. No se. Ei mä suksu, se on se sun. No joo, mutta tota, sä aloit tekemään nyt jo lisuketta meille. Joo, koska tämän hetken ja kestää. Mikäs niin se meidän lisuke tällä kertaa on? No meillä on siis salaattia, mutta meillä on myös tämmöistä parsakaalia. Näitä nuppuja. Näitä keitetään sitten silleen vähän kypsäksi. Tämä on tarkoituksella tämä pannu, kun mä oon käyttänyt tätä tänään vähän tuossa ruoan lämmittämiseen, niin mä huuhtasin vaan sen ja sit mä tota, niinku yhden pannun taktiikalla, ettei tarvitse koko ajan pestä, niin mä tuohon vois vähän lisätä ehkä vettä, että se kiehuisi. Mut mä vähän kääntelen niitä. Mä laitan tämän päälle tähän näin, niin se tiedätkö höyrystyy siellä sitten mukavasti. Joo. Ja sit kun ne on valmiita, ne antaa valua kuivaksi tai sillä tavalla, että niissä on hirveästi vettä. Ja sitten lasin pohjalla tai tämmöisellä mukin pohjalla, niin liitataan ne sellaiseksi littanaksi. Ja pannaan niihin parmesaania päälle ja sitten pitäisi ottaa uuniin, mutta mä vähän varmaan gratinoitumaan. Mä varmaan. Ei, kun heitetään uuniin. Kato, kun uuniin menee joka tapauksessa lihakin. Ai niin, niin meneekin. Tässä on tornedokset. Ja tota, pannut kuumenee. Noin. Pieni kattila tossa kans. Sitä varten, että siellä on. Tehdään tommonen pieni kastike, tämmönen pikakastike, meni vähän ohi, heitetään ne tonne. Niin toi päällä toi. Noin, se suhisemaan siihen ja tosta nyt vaikka pikkuinen puulasta. Noille sitten pikakuulotus. Sinne laitetaan tilkka portviiniä. Puolikas lihaliemenkuutio. Ja kermaa. Ja saadaan niistä semmonen kiva. Tuolla saa vielä pannu vielä lämmetä. Pannaan tilkkaa ja suolaa tuohon sipuleille, niin irrottaa niistä vielä vähän nestettä hyvin. Tarkoitus on kuulottaa, ei ruskistaa. Mutta ei se haittaa, jos se nyt vähän väriä saa. Tämmönen pikkunen pannu sen takia, että tehdään pikkunen kastike. Heitetään tänne tää. Murennetaan toi lihaliemikuutio ja laitetaan sinne. No. Sinne jäi vielä tilkka. No tosta tulee sit semmonen kiva. Kiva lihaliemi sinne.
Eli portviiniä ja sipulia ja lihaliemikuutia, niin se saa siinä nyt. Ja nyt meillä alkaa ole varmaan toi panno sen verran kuuma. Aletaan ruskistaa tästä tätä. Oh, no niin, sehän meni kuin elokuvissa. Rasvaa ja ei mene hyvin nyt tää nyt kokkaaminen tässä. Ja tää on nyt sit vähän semmonen kärryävä toimenpide. Ja tää ei kyllä niinku kaksi kerrallaan näköjään onnistu. Olisi pitänyt lyödä toi, yleensä kun itse tekee, niin laittaa sen tuolla tikulla kiinni. Mutta nytpä eipä ollutkaan sitä tikkua. Niin. Avataan vähän auto oveen. Niin. Tää on nimittäin vähän kärryävä toimenpide nyt sitten tällä kertaa. Palohälytin toimii. Tää nyt harmi homma, että se ei pysynyt. Mun ajatus oli se, että mä saanko sinne, että se olisi sulannut niin kuin yhteen, mutta ei se sulannut, se lähti karkaamaan. Ei se enää, se on myöhäistä kyllä, täältä rupeaa enää leikkimään. Ja kun me ollaan painon haastetta tehdään, niin nyt me tehdään ne ihan pelkkinä pihveinä. Saatiin niistä vähän rasvaa tänne ja otetaan se tosta. Ja sillä väliin täällä kiehuu tää kastike meillä. Nyt meillä on sit paikallista kermaa. Ton verran aika hyvä. Noin. Sotketaan se tonne. Sitten me laitetaan sinne pippureita vielä. Katsotaan mitä meitä löytyy. Toivon mukaan löytyy roseviher ja musta pippurit. Niin se saa nyt sit keittyä siinä kasaan. Ihan kohta käännetään pihvit. Pihvit on saanut kivan värin. Noi. Tää saisi tulla täältä nyt pikkasen vauhdikkaammin. Ja tossa kohtaa mä sammutan ton. Ne on sen verran ohu, että siitä riittää sitä lämpöä. Niin tota, tommonen. Ton verran roseeta sinne ja viherpippuri ja musta pippuri meillä onkin myllyssä. Niin. Eli rose ja viherpippuri sinne. Perään musta pippuri. Sitten sotketaan nämä keskenään ja maistetaan maku. Ja tarvittaessa lisätään vähän suolaa sinne. Katsotaan miten paljon toi lihaliemi toi siitä suolasta. Tai suolaa siihen mukaan. Ei muuta kuin annetaan sen hetken keittyä kasaan, niin se on siinä. Nyt nostetaan lihat lautasille just siksi aikaa vetäytyy, niin se on siinä. Mulla on pienet noisetit. Ja eli tää on semmoista todellista pikaruokaa. Kaveri katosi keittiöstä tässä kohtaa.
pannu on vielä lämmin. Okei. Okay. Saadaan pyyhittyä tää. Joo. Lähes tulkoon uuden veroseksi samalla. Näin vältytään pahemmalta tiskaamiseltakin samalla tee. Noin. Ja täällähän tää kiehuu mukavasti. Niin. Meillä alkaa leikki. Sitten me nostetaan vain noin parmesaani gratinoidut, tai itse asiassa meidän täytyy vielä gratinoida ne parmesaani kukkakaalit, ne on, ei kukkakaalit, kun parsakaalit, sori. Parsakaalit, toi saa olla tossa, sillä väliin nostetaan toi tonne, pannaan toi pienelle. Ei hauduteta tota lastaa, toi saa olla tuolla. Tällainenhän löytyy joka matkailuautosta varusteena, eli töhö. Hyvä tää crème brûlée ja tässäkin gratinointi onnistuu aika nopsaa. Avot, ne on gratinoitunut. Jeps, me aletaan syömään tuo kastikekin tuosta nätisti justiin. Veti itsensä kasaan. Ja mekamökä pois. Ei muuta kuin lyödään nämä lautasille ja katsotaan lopputulos kohta.